sähän voit tarjoushaavin kautta laittaa siis tarjouspyynnön, johon tulee vastauksia sitten eri puolilta. Et sieltä ei näe niin kuin klikkaamalla, se ei ole mikään semmoinen palvelu, vaan se vaan vierittää sitä eteenpäin sitä. Jollain tavalla se on puskaradio, koska sieltä voi tulla ihan out of the blue joku tarjokas, joka ei ole niin kuin koskaan kuullutkaan toimistosisseistä, mutta sen joku tuttu taho vierittää sen niin kuin eteenpäin ja sitä kautta sit saa todella mielenkiintoisia. Mulla kävi muun muassa viime kesänä semmoinen mielenkiinto, että mä olin aivan pulassa. Mä en löytänyt mitään paikkaa. Oli Hämeenlinnassa toi AC/DC:n konsertti ja mun piti sit saada niin kuin asiakastilaisuus siihen yhteyteen. Tietysti että sitten menee sinne konserttia vähän sitä ennen niin kuin dinneriä ja sen jälkeenkin vielä yöpyminen niille. Niin mä olin niinku tosiaan jo, että mä olin kaikki käynyt nämä hakupalvelut ja hotellien hakupalvelut ja soitellut niihin hotelleihin ja mä ajattelin, että mitä mä teen, että pitääkö mun niinku yksityishenkilöiden mökkejä alkaa nyt haravoimaan sitten. Mä varmaan kävin jo jossain näissä mökkipalveluissakin, ei mitään missään, kaikki ihan täynnä siellä seudulla. Niin sitten tarjoushaavin kautta se lähti vyörymään sillä tavalla sitten, että lopulta sieltä soitettiin mulle yhdestä paikasta, nimeltä Kieloranta, joka oli täällä myös esillä, ja sitten tarjottiin sitä paikkaa, ja se oli tosi onnistunut koko tapahtuma sitten, ja se helpotti mua, mä olin just lähdössä sit lomalle ja kaikkea, se olisi ollut ihan kauheata, jos mä en olisi saanut sitä järkättyä. Että siinä oli hyvä tarjoushaavin onnistuminen, eräänlainen puskaradio juttu. Joo, Saara. Ja ehkä puskaradiosta ja tarjoushaavista itselle, just kun mä oon sen superkäyttäjä, niin ei pelkästään ne tapahtumapaikat, vaan myöskin sieltä tarjoushaavista me etsitään liikelahjoja ja kaikkea, mitä sattuu tielle. Vaikka nyt mä tarvin logopulloja, vesipulleja, jossa on logo, niin sitten mä pistän sen sieltä tarjoushaavin kautta. Että tavallaan taas vinkkinä palveluntarjoajille, että me ei pelkästään etsitä niitä tiloja sinne toimistolle, vaan välillä tulee jotakin tosi kummallisiakin pyyntöjä sieltä johtoportaalta, mitä pitäisi löytää.